Hei! Kiva, että olet taas löytänyt videoni pariin. Katsotaan, miten tämä onnistuu. Nämä valot ei ole ihan helppoja näin amatöörille, mutta pitemmittä puheitta jälleen asiaan. Eli tällä kertaa mulla on tarkoitus esitellä teille kirjaani Sukupolvien sielujen sinfonia, vanhan Klaffi-piirongin muistelmat. Ja tämä on semmoinen kirja, mitä oli tosi hauska kirjoittaa. Olen siinä sekoittanut sekä faktaa että fiktiota, mikä on musta tosi hauskaa. Ja kysymyksessä on tämmöinen 5 sukupolven tarina. Aikaväli on 1860-1980-luvuilla. Ja Suomessahan elettiin silloin erittäin mielenkiintoisia, vaikeitakin aikoja, mutta myös eteenpäin vieviä aikoja. Ja mua on aina kiinnostanut yksilön ja sukujen selviytyminen ja elämä erilaisissa vaihtelevissa historiallisissa tilanteissa. Ja oikeastaan tämä lähti siitä tämä romaani käyntiin, että kun itse olen kotoisin talonpoikaissuvusta molempien vanhempieni puolelta, niin meillä on kulkenut suvussa perintönä tämmöinen, tai oikeastaan kaksikin, Klaffi-piironkia. Ja mä muistan lapsena, kun mun paappa, äitin isä, säilytti siellä kaikkia tärkeitä juttujaan. Se oli kauhean mielenkiintoinen tämä lipasto, Klaffi-piironki. Ja mä olisin kovasti halunnut lapsena päästä käsiksi näihin laatikoihin ja kaappeihin, mitä siellä Klaffi-piirongissa oli. Ja mitä mielenkiintoista tämä Klaffi-piironki piti sisällään. Mutta pappa oli tosi tarkka piirongistaan. Siellä ilmeisesti oli tärkeitä papereita, sodanaikaisia juttuja, mistä ei niin passannut puhua eteenpäin. Mutta sitten kun sukupolvet vaihtuivat ja isovanhemmat kuolivat ja seuraava sukupolvikin jo kuoli, niin tämä Klaffi-piironki paljasti monia mielenkiintoisia asioita. Ja osa tämän teoksen materiaalista onkin tästä Klaffi-piirongin sisällöstä. Osa on mielikuvituksen tuotetta ja sitä kiinnostusta, mikä mulla on historiaa kohtaan, sekä Euroopan historiaa että Suomen historiaa kohtaan. Tämä kirjan nimeäminen oli mulle vähän vaikea homma, koska mä halusin tästä kirjasta tekstistä aika runollista ja ehkä vähän hieman vanhahtavaakin, en tiedä kuinka siinä onnistuin. Tämä kirja kulki kauan työnimellä Perityt muistot. Ja nyt jälkeenpäin mä oon vähän harmitellut sitä, että ehkä tämä Perityt muistot olisi ollut parempi kirjan nimi kuin Sukupolvien sielujen sinfonia, joka on ehkä vähän turhan runollinen, mutta toisaalta se taas kuvaa tämän kirjan sisältöä, ehkä runollista sisältöä paremmin kuin Perityt muistot. Joo, mä en ole ehkä paras juurikaan näissä kirjan nimeämisessä, mutta tämä oli tosi hauska kirjoittaa, oikeastaan mielenkiintoisin ja ihanin kirjoittaa. Mua vähän harmittaa sillä tavalla, että tämä ei ole oikein löytänyt lukijoitansa. Mutta he, jotka ovat lukeneet tämän kirjani, ovat todella pitäneet siitä. Olen saanut ihanaa palautetta kirjan sisällöstä. Mä voisin lukea taas jälleen täältä takakansitekstistä, mitä tämä pitää sisällään.
Takakansi-tekstit yleensä laaditaan sillä tavalla, että halutaan niin kuin mahdollisimman tiiviissä paketissa kertoa kirjan sisällöstä. Se on tavallaan niin kuin tämmöinen tuoteseloste. Sukupolvien sielujen sinfonia on vahva eteläpohjalainen sukupolviromaani, jossa vanha, samassa suvussa perintönä kulkeutunut klaffipiironki kertoo 5 sukupolven tarinan vuosilta 1860–1980. Näkökulma on paitsi historiallinen, myös vahvasti psykologinen. Onko yksilöihmisen perimään koodattu suvun tarina? Kuinka paljon ihminen voi vaikuttaa kohtaloonsa? Nälkävuodet, vuoden 1918 tapahtumat, sodista toipuminen ja hyvinvointiyhteiskunnan luominen heräävät eloon kertomuksessa, jossa on yhdistetty sekä faktaa että fiktiota. Tässä on sitten suora lainaus tästä mun kirjan sisällöstä. Tosin paapasta oli usein enemmän huolta kuin hyötyä, siksi itsepäinen vanha isäntä oli. Hänellä oli omat omituiset oikkunsa, joiden vuoksi Juho ja Iisakki eivät oikein tulleet toimeen keskenään. Juho oli kuitenkin periaatteen ja kunnian mies. Tässä talossa oli vanhukset aina hoidettu kunnialla hautaan asti. Niin tekisi hänkin. Joo, tässä tuli ilmi niin kuin just tämä pohjalaisen talonpoikaiskulttuurin mentaliteetti ja osa siitä, että suvun kunnia ja tämmöinen niin kuin rehtiys ja tämmöiset periaatteet, ne haluttiin pitää kunniassa ja vanhukset hoitaa hautaan asti. Joo. Tämä kirja on omistettu menneille, nykyisille ja tuleville eteläpohjalaisille sukupolville. Ja tässä on tämmöinen muistolause tai alkulause, että meissä elää sukupolvien keskustelu. Sitten mä voisin ihan lukea tästä tämän sisältö, mitä tämä sisältää, koska tämä antaa kuvan myös, että mitä aiheita, mitä aikakausien erityisaikoja tässä kuvataan. Ensimmäinen osa. Venäjän suurruhtinaskunta, Etelä-Pohjanmaa, 1800-luvun loppupuolisko, Juho ja Martta sekä nuoripari Jaakko ja Josefiina, nälkävuodet. Toinen osa. Venäjän suurruhtinaskunta, Etelä-Pohjanmaa, 1900-luvun alkupuoli, Elma, Josefiina ja Augusti. Ensimmäinen maailmansota ja itsenäinen Suomi. Ja kolmas osa, Johanna ja Walfrid, toinen maailmansota ja Suomi, Etelä-Pohjanmaa, vuodet 1936–1945, Sameli. Linnoitustöissä. Sitten rauhan aika vuodesta 1945 eteenpäin aina 1980-luvulle saakka. Aili, Alli, Sanelma ja Elisabeth sekä uusi sukulainen Sulo. Sitten on epilogi ja lähteet lopuksi esitelty. Joo, mä voisin lukea tästä sisällöstä pienen pätkän. Maa ruokki ihmiset, maa oli emo, maa oli turva. Ja Jumala pani ihmiset viljelemään ja varjelemaan maata, kuokkimaan ja muokkaamaan maata, kylvämään, kitkemään ja leikkaamaan maan hedelmää, taistelemaan viljan vihollisia vastaan. Ja maa oli kirottu, ohdakkeita ja orjantappuroita maa tuotti. Maa oli paha, epäluotettava ravinnon antaja. Maa, vesi ja ilma olivat liittoutuneet yhteen. Ne olivat riippuvaisia toistensa tuesta. Sopimuksen mukaan yhteistyön piti olla saumatonta ja sujuvaa. Se ei ollut.
Oli ollut monia hyviä vuosia. Talo ja sen ihmiset kukoistivat ja lisääntyivät. Voi ja hunaja riittivät. Oli ollut myös heikkoja viljavuosia, mutta jotenkin niistä oli selvitty edellisvuoden viljavarastojen turvin. Mutta nyt oli tuleva kauheita, erittäin huonoja ja laihoja vuosia. Kevään sulavat vedet tulivivat pelloille. Halla piirsi hyisellä kädellään merkkinsä Pohjanmaan multiin. Pellot jäätyivät kirkkaiksi peileiksi. Lapset olivat ihastuneita. Kotivainiolla voi kiitää pelkillä pieksuilla, kun joutsen laskeutuessaan veden varaan. Jää oli kirkas kuin lapsen kasvot, mutta petollinen. Kylvötyöt viivästyivät, odotettiin, varrottiin, siunattiin. Kun vihdoin päästiin pelloille ja saatiin maa muokattua ja kylvösiemen kylvettyä ja vilja oraalle, alkoivat jälleen hallayöt. Mailla leijuivat kylmähuurut kuin valkeat hyiset aaveet. Vielä juhannuksena maa oli huurteen peitossa, taivaalta satoi räntää. Oraat paleltuivat, kylvö oli pilalla. Koko kesä jatkui kylmänä, niin myös syksy. Metsän marjasat oli mennyt. Perunoita ja lanttuja ei saatu. Kaiken oli hyytävä kylmyys vienyt. Onneksi vielä monessa talossa oli edellisvuotista viljaa jäljellä. Kun ruisleipätaikinaa jatkettiin monen kertaan keitetyllä ja hienonnetulla oljilla, ravinto juuri ja juuri riitti pitämään nälän kurissa. Eli tässä oli 1868 pahimmillaan olevista nälkävuosista, joka aika totaalisesti vei Suomen ja koko Euroopan ihmisiltä ravinnon. Mutta suvut selvisivät siitäkin, ei ilman kuolleita uhreja, nälän viemiä, mutta selvisivät eteenpäin. Mua kiehtoo valtavasti semmoinen sukupolvissa siirtyvä vahvuus, selviytymisen taito, semmoinen joustavuus, tämmöinen kyky selviytyä ja semmoinen joustavuus, että muistaakseni sitä kutsutaan resilienssiksi. Ja mä uskon, että meihin suomalaisiinkin ja eteläpohjalaisiin sitä on kehittynyt aika tavalla juurikin näiden vaikeiden vuosien aikana, jota me ollaan eletty aikaisemmin. Ja uskon, että juuri näissä haastavissa Euroopan, maailman tilanteissa tämä resilienssi on semmoinen voimavara, jonka me voidaan ottaa käyttöön. Joo, mutta en nyt tässä jaarittele sen enempää, vaan kiitän, että olet jälleen jaksanut katsoa tämän videoni loppuun asti. Hei hei!